Joo, kivan näköinen kylä kyllä. No niin, se olisi Tim Horton saamiainen. Siinä on semmonen ja hash brownia ja teetä. Tällä pärjää. Tää alkaa olla sen verran kuuma, että se on jäätelön paikka. Join us to Alaska? No, no. We have plenty of food here. Camp stuff, stove, anything you need we have here. But it's not suitable for Honda. Oh, you can go anywhere with the Honda. Is that 500? Yes, 500. Yeah, you can go anywhere with that. Tässä on jo vähän yritystä, äijät on menossa Alaskaan. Okay, have a safe trip to Alaska. Going north or south? South. Yes, Hey, maybe. Aha, siinä on oikein Peuravaara. Valot palaa. Meinasin sanoa, että täällä on hirveän monta tunnelia ollut, mutta eipä ollut pitkä tää. Nyt on semmonen tuuli ja sen verran synkän näköistä pilveä, että kohta voi lävähtää.
Täällä pitäisi olla nyt maailman isoin kuorma-auto. Eli sitä ei siis voi olla huomaamatta. No, siinähän se. Siinä on ilmeisesti vanhaa ratapölkkyä, aikamoinen nippu. Tässä on hetki ajettu junan viertää, sitä vaan jatkuu ja jatkuu. Siinä on aika mesevän kokoinen asuntovaunu. Ei täällä paljon pieniä näkään kyllä. Tää Putin on ymmärtääkseni vähän niin kuin semmoinen paikallinen herkku. Katsotaan minkä näköistä tää on. Täällä on niin kuin peruenaa ja ilmeisesti juuston paloja ja sitten jonkunnäköinen kastike. Täällä on paikallisen mäkkärin seinällä koristeena tommoset sukset. Visu Extra. Sitten kun katsoo vähän tarkemmin, niin nämä on Pärnu ja tehty Neuvostoliitossa. Nyt on kyllä uneliaan näköinen kylä. Majapaikka on siinä vasemmalla. Cosmopolitan. Hotelli perustettu 1904, mutta huoneet on moderneja. Mennään katsoa kuinka moderneja. No niin, katsotaan minkä näköinen kämppä on tänään. Täällä on käynnissä pitkänään jonkunlaiset markkinat tai jotain. Hienon ajopäivän jälkeen kylmä kalja maistuu kyllä hyvältä. Kokane, Glacier Fresh Beer. Täytyy sanoa, että on kyllä raikkaan makuinen kalja.